Roolit ryhmässä. Roolisi ryhmässä riippuu valitsemastasi slotista. Vaikka tehtävissä on paljon erilaisia ryhmä- ja joukkuekokoonpanoja, samat elementit löytyvät suurimmasta osasta ryhmiä. Squad leader, ryhmän johtaja, vastaa siitä, että ryhmä tekee sitä, mitä tehtävän komentaja haluaa. Team leader, fire team leader, partion johtajat. RJ:n oikea käsi toimii yleensä partion tai puoliryhmän vanhimpana. AT/AA. Sinkomies, yleensä sinkopari. Toinen pelaaja kantaa asetta ja toinen panoksia. AR/MG, konekivääri, yleensä KK-pari. Toinen pelaaja kantaa asetta ja toinen panoksia. Ryhmän tärkein tukiase, jolla on tärkeintä saada vihollinen suppressoitua. Medic, lääkintämies, kulkee ryhmässä viimeisenä ja suojaa selustaa. Pitää huolta ryhmän kunnosta. Rifleman, kiväärimies. Grenadier, kiväärimies granaatin heittimen kanssa. Ryhmän suoriutumisen kannalta on tärkeää, että tunnet roolisi tehtävän ja välineet. ST-HUD on modi, jonka tarkoituksena on parantaa ja ylläpitää tilannetietoisuutta ryhmässä. Modi toimii kompassin näköisenä tutkana ruudun keskellä alareunassa. Näet kompassilla ainoastaan oman ryhmäsi jäsenten sijainnit noin 50 metrin päähän. Sisin ympyrä on oma henkilökohtainen alueesi. Älä päästä ketään muuta sen sisälle. Kompassin oikealla puolella näet myös ryhmäsi kokoonpanon. Ikoni ennen nimeä näyttää pelaajan roolin. Ryhmä voidaan pilkkoa eri partioihin, jolloin sitä voidaan organisoida ja johtaa helpommin laajemmalla alueella. Partiota johtaa partion johtaja. Partiot määritellään AFI-peleissä väreittäin. Ryhmän johtaja voi värjätä ryhmän itse eri partioihin tai pyytää ryhmää värjäämään itsensä. Partion liittyminen onnistuu Self-Interactionin Team Management-menusta. Näet ryhmäsi jäsenten värit ST-HUDin kompassissa. Lisätietoa ryhmässä toimimisesta löydät AFIn wikistä.